Janne och Kalle. Åh, vad fint han kör! Vilket fint hjul! Janne och Kalle kör 5.50 och förbättrar sig. Sista repan ut. 15.50 och förbättrar sig. Sehän kolkattiin niinku äänellä. Niin kolkattaa jo. Sitten kun mä mietin joku vauhti, joku turbi... Venttiilikappia löytää. Eikö se kuulostaa tästä? Mä mietin, että olisiko joku turbiinipultti tai joku tommonen voinut irrota. Kai se on pakko pyörittää. No niin, katsotaan. Miten se nyt kalkata? Nyt ei kuulu. Miten se kalkata, kun se pyörii tuossa? Älä muut sano, joo. Ota, mun pitää panna vähän. Siellä. Kyllä se tulee tosta askin. Että se ampuuko se tonne imusarjaan jotenkin venttiilisolmussa? Niin. No kun toi tulee, mun mielestä se on tommonen pyörivä. Kyllä se kuulosti, ja kun se heti tuu se Niin. Juu, kun se just kun, jos se olisi turbiinipultti, se olisi pakko hakkaa kohta. Niin ois, niin ois. Moikka! Tässä videossa mennäänkin suoraan takas Street Week-tunnelmiin, tai itse asiassa sen jälkeiseen aikaan. Ja käydään ihmettelemässä, että mitä sieltä buikista oikeasti hajosi. Tervetuloa mukaan! Kilpailujärjestöltä voisi saada luvan niin kuskata tää turvallisempaan paikkaan johonkin tuohon Huoltiksen pihan lähimpään. Täällä ollaan satamassa ja matkalla Hankoon. Me lähdetään Hankoon aamulla siellä. Ready to test. Joo. No niin, siikataan mitä käy. Voi. Veivirikki, mutta jos on veivirikki, niin jotain sivupuolellussa voi Olisi pitänyt olla. Se on paikallansa vissiin. Jos venttiin mennyt, siellä olisi katsottu olisi nyt jousi lentänyt ja kaikki pois siitä. Työntöpänä olisi paikalla. Niin siellä on niinku 2 puristustahtia peräkkäin. Niin, no on se silloin nihkeämpi pyörimään, mutta... Kyllä se kato pyörii, siitä tulee se yksi kohta tuli, koska pyörimään, niin silloin se jäykää siitä. Kun muuten se kyllä pyörii niinku... Sehän poksahti välillä tonne niinku imusarjaan. Se kuulosti just vähän huonolle siinä kohtaa, että, mutta toihan se tekee sit. Niin kun sitä olit, jos on pelkästään tuo vippu. Se on hyvin mahdollista. Onko askissa mitään? Eihän se niinku heti sammunut sillä mutta se meni pöpöttämällä sammu. Mutta pyöritettiin, niin se pyöri ja sitten kun se sitten starttaa, niin sitten se vasta poksaa. Niin. Et periaatteessa jos tuohon se koko ajan kuuluu siinä, kun se pyöri pikkasen siinä. Mutta sitten tämmönen homma vaan mietin, mitä tapahtui, kun meillä oli se lukko päällä, kun me ajettiin. Jos toi meni paskaksi ja pudotti rundit, kun se lukko teki sen silloin alkuunkin, että jos rundit oli liian alhaalla, niin se se melkein niinku sammuu seinään koko auto jo siinä ihan ehjänä. Mutta voiko se olla sillä lailla, että kun jos toi on hajonnut silloin meillä oli se lukko päällä ja se vetäisi silloin niinku rundit ihan niinku alas ja sitten se niinku vetäisi jumiin. Se vetäisi sen takia jumiin, kun se lukko oli päällä. 1300 kierrosta niin lukko lähtee pois. Ja jos se kierrosluku laskee, niin se vapauttaa sen. Sitä, että onko mahdollista, jos ei ole mitään muuta vikaa kuin tuo vippu. On koko ajan kiinni tossa näin, jos sinne on... Se on koko ajan täyttänyt. Kun se piti kauheita jytinä, niin se on... Kato, eihän se saatana pyöri toi moottori silloin, kun se täyttää sen, mutta se ei ikinä pääse pois. Se on täynnä polttoainetta. Imoventtiili kun aukeaa, niin se täyttää räjäyttää imusarjaan vaan. Ja siitä kuuluu se jytinä, ehkä kuuluu tuolta välijääyttämästä, kun se on lyönyt räjähdyksen sinne, niin se on ollut kuin rumpu toi välijääyttä. Niin.
Jos muissa on vähänkään normaalit venävälykset, niin muuta kuin tuosta pytystä yhdestä vaan ohivuodot. Ja katsotaan se tulppa ainakin, että onko siellä jos siellä on pyörinyt roinaa, niin siellä on tulppakin vähän sen näköinen. Tietysti hyvä puoli oli se, että no, jos toi oli se, mikä hajosi ajossa. Tää on ehjätä tulppa. Niin kato, meillä oli ihan niin vähän rundeja, ja mä vedin saman tien sivuun, että se ei niinku kyllä hirveästi kerennyt. Ja sitten kun se lukko päällä vielä stumppasi niinku saman tien. Ei ainakaan tässä ole vikaa. Öljyttäni. Tuommoista. Okei. Ja tuossa on pallukoita. Joo. Kuumana. Se voi olla tätä pikkapintajuttuakin täältä, mutta en mä usko paljon, että mitään semmoista vikaa, että se jumittaisi tota. Ollaan Rymättylään matkalla Faijan kanssa tässä kahdesta puskaamassa Blacklist puikin askia ja turbiinia tarkistettavaksi Street Weekin jäljiltä. Haaksihan on meillä niinku pääsitysti aina käynyt askit ja turbiinit läpi, mutta hän on nyt vähän niinku saikulla ja kesälomalla siinä samaan aikaan, niin aikataulujen pakosta saatiin Eroset Timolta vinkki toisesta kaverista, kuka myös vaikuttaa täällä Turun suunnalla, tai itse asiassa ollaan niinku Rymättylään menossa. Ja en ole kaveri aikaisemmin tavannut, mutta kyllä mä luotan Timon puheisiin, että toi Matti on täällä kaveri, joka Matti Lehtinen on koko kaverin nimi. On paljon askeja tehnyt vuosien varrella ja ralliaskejakin ja Promodin laatikoita ja turbiineita, niin pitäisi kaverit tietää mitä tekee. Mut mennään tsiikaamaan, että millainen kaveri kyseessä ja mitä sieltä meidän askista löytyy, jos mitään löytyy. Joo, niin se tosiaan se turbiinin lukko hakkas meillä vähän. Se halusi nyt kytkeytyä vähän liian aikaisin kiinni, niin se jonkun verran yskutti. Niin sekin on tietokoneen. Joo. Pelkästään. Joo. Mut saa sen, jollei sitä halua käyttää maantieossa esimerkiksi. Joo. Niin saa sen sieltä tietenkin pois. Saa. Juu, saa. Sitten toi saa pystyä niin. Toi on niinku, toi on ulkopuolella. Okei. Se menee ohi. Se on suunniteltu laitilla. Siinä on niin paljon nyt romut osaa kato öljypoita ja kaikkea. Niin on mennä kippa. Joo, se tuli ainakin tonne pohjalle. Toi musta menee mitä siellä on, niin se on ei se ole kitkalevyys, vaan se on välipelle. Aha, Niistä on irtotettu. Okei. Ja sit jos sä haluat testaa se niin olemassa tuo kierros mukaan koko ajan. Joo. Koska tämähän ei pidä kuin kamelin nimellä. Joo. Tien puru menee läpi tuonne. Joo. Liimaat magneetti tänne ulkopuolelle. Joku vitutehokas magneetti. Ihan ulkopuolella, okei. Niin, Joo, missä hakee siitä vai? Niin, kaikki paskat. Hyvä idea. Joo. Sitä mukaan kun sitä liikkuu oluun, niin se on joku semmonen neodyymin magneetti, pieni. Voi vittu mitä tänne laitetaan. Joo, 5-16 ja 12 kulmanen. Pari kertaa liian usko. Öljylutkutin. No se Atihan ilmoitti tuon pannakirjan, että pitäisi sitä aina muutama kovavedon jälkeen. Niin, oliko se niin 9 newtonia ja sitten 3,5 kiekkaa takaspäin, kun se oli, jos mä ihan väärin muistin. Niin. Ne newtonit on vähän niinku sinne punkepään. Joo, säädettiin. Liian löysä on tietenkin se ei pidä, mutta jos se on liian piukka, niin se
lämmittää öljy. Se Joo, rauhaa siinä okei, mukaan. joo. Koneesta se porka kuitenkin on. Onko se nyt kielessä? On se sentään 2 vakiosaa. Joo, Tämä pellinkappale. kyllä. Näin ne sanoo, että siellä Ruotsissa oltu sanonut, että jos tarvii osia, niin Haaksi sanoi, että siinä ei montaa niinku PG-osaa ole. Että... Ei se ole mitään vikkaa. Joo. Hyvä. Ei se edes lämmennyt niinku. Ei oikeastaan yhtään. Onko tää nyt siitä rumpu? Niin... Joo, tää on se niin sanottu pakka. Joo. Se on niin piukka se prässätty perkele, mitä vittua. No niin. Se on niinku mitään järkeä. Tervas. Blue Racingin kitkat. Tää on ihan Clydin pakka. Okei. Se on sama kama. Tää oli ihan perus Clydin kamat. Se haiseekin aika. Ja tää haisee niinku ihan, tiedätkö, Joo. vakioille aika kuumana se on käynyt. Tää on 10 levyinen pakka terylti. Ei täällä ole niinku mitään vikkaa. Mä tein tämmöisen avattuvan turbiinin itselleni vuonna 89 muistaakseni. Okei, joo. Ne on silloin ollut vähän harvinaisempi. Joo, ja itse asiassa Nixon osti semmoisen Jenkestä silloin. Okei. Se toi se mun tonne mun Naantalin versiossa. Joo. Silloin niin se toi sen sinne ja et katsotaan tänne sisään mitä tää syönyt. Ja katsotaan samalta tänne mun turbiinin sisälle. Joo. Sitten se katsoi, että mikä toi on. Ja mä tein tämmösen. Ja sitten laitin se Nixonin turbiinin siihen viereen avattiin sen, niin oli sisältä sillä niinku Identtiset. melkein samanlaiset. Joo. Joo. Se mun turbiini, kun mä saan Raikon koneenpäin ja työkaluja käyttää, niin se mulla maksoi 150 ja Nixonin maksoi 8000 markkaa. Joo, näin varmaan. Mutta tämähän on ehjätä aurinkas. Siellä oli ilmeisesti 2. Oliko siellä nyt niinku... No ei saatana. Kato, kun siellä oli tää mikä täällä on. Ja siellä on muuten varmaan tuo Lukon auringas tuolla sisällä. No juu. Joo. Taas unohdin, että se on vittu lukkolevy tuolla jossain. Tuolla saa. Mä ajattelin, että tää on saumasatana ollenkaan. Joo, oli vaan niin. Tää on niin sanottu spirolokki. Joo. Vähän isompi kuin veivi. No on vähän, joo. Se on ns. Painelevy. Joo. Tietää tulee ihan niinku täys sarja. Joo, mutta nää on sit taas, siis nää ei oo niin katkenneita. Joo. Nää pitää nää levyt niinku irki toisistaan. Aha, okei. Ne on ihan vaan niinku... Juu, sit kun se pistää takaisin nippuun, niin niitä täytyy tunkea sinne väleihin. Okei. Älä heitä niitä pois. Joo. Mikä siinä on niinku sen funktio? Niinku... No se pitää ne kitkat erillään silloin, kun se pyörii tyhjää. Juu, et ne... Joo, ne... yhtään sen mukaan. Kyllä. Periaatteessa vaikka ne jouset on löysät ja kaikki, niin Joo. ne on, silti ne roikkuu niinku ihan pikkasen. Juu. Mutta sitten kun sulla on ne kalikat välissä, se pitää siellä niinku semmoisen ympiraon. Kyllä, juu. Niin se ei ole ihan niinku yhtä puuta Niin se ei lämmitä. Ja sitten joku stokkivehi esimerkiksi, niin sit on vitusti hyötyä. Joo. Että se jonkun salasosa. Juu, rullaa köykäisemmin. Niin siellä on niinku 3 kitkaa. Joo. Tai siellä on periaatteessa ei siellä ole 3 kitkaa, vaan siellä on 3 kitkapintaa. Joo. Haluat sitä ei parantaa sen enempää pestä. Joo. Pestä, kun tai noin liuottimia myös. Juu. Se pehmentää sitä kumisessa. Joo. Sitten ruveta jemmaamaan niitä saatana. Niin, mihin sä niitä kumia jemmaa? Joo. Mistä? Niitä on joka toisessa. Ai ne tulee niinku noihin väleihin, joo. Mä mietin just, miten ne voi tulla sinne mihinkään kitkapintaan, mutta ne tulee niinku reunoille. Ja sitten toinen on vasta. Joo. Se pitää nää pikkasen. Juu. Pikkasen, just sen muutama kymmenesosa irti. Tämä pyöri tarpeeksi. Siellä on öljy tuolla pohjalla. Joo. Keskivoima pistää se öljy tonne. Joo. Sitten se laajenee. Se pistää männän kiinni. Joo. Niin joku keksi, pistää tämmöiset sinne. Joo. Niin, tää tappelee sitä. Vastaan. Niin. Joo. Joo. Eli korvetteja kaikkia. Nykyään kaikissa näistä 465, 70 näissä uusissa, niin tässä on tommoset jouset sen välissä. Tää on aika paha. Oh.
Se venynyt noin paljon. Kato, aika hyvin veny kyllä, niin kuin jo, se, mutta ei tarpeeksi vielä. Ei, ja se, nyt tässä vaikka tuossa olisi talvi, se olisi mitään ongelma. Kun se venyttää, antaa se jähty kunnolla, niin sitten se on vittu, se on kato. Okei. Mutta tietenkin mennään niin paljon aikaa, että täytyy saatella venyttää uudestaan. Ja... Jumalauta, kato taas korjataan vittu tehtaan töppejä. Kyllä. Hetkinen, tää ei oo paikalla. Pidäs kiinni. No niin, no ei oo ihmeessä ne pohjassa. Juu, siellä on vielä yksi puori, saatana. Intoilla vielä ei oikein päin. Joo, onko se varmasti oikein päin? Kyllä. Joo, tuolla on toi. Mä melkein luulen, että se on. Mä vittu, mistä pitää tiedä. Niin, mä oon vaan täällä töissä. Nyt. No, tää meni jo. Purista. Purista vaan. Se on siellä. Ei enää. Siltä se näyttää se ratas siinä, onko se kulottanut? Miksi tuossa sulla jotain jälkeä tuossa rullassa? Näyttikö se äsken? Ei se rullaa mitään jälkeä tuu, jos siihen tulee jälki, niin se on poikki. Joo. Eli nää on niin kovaa kamaa, että Joo. rullaan ei tuu kyllä jälkeä. Joo. On tässä ainakin samat koodit.
hyvä kuva, se Marini ja Zelensky on vierekkäin. Joo. Se lukee, että kumpikin piti tänään puheen ja toinen herkisti, kun viime aikoina on niin helvetin raskasti. Naristi huonossa kunnossa. Se on ihan murussa. Parikymppiä pitäisi saada leikkaa. Kyllä. Pakko se on myöntää, että aikamoinen virhediagnoosi tehtiin siellä tien päällä. Mutta ehkä tässä sanoa, että loppu hyvin, kaikki hyvin. Tilanne ei olisi juurikaan muuttunut mihinkään, vaikka oltaisiin paikan päällä huomattu, että meillä on toi keinopipu poikki ja työtötanko poikki. Nimittäin niitä osia ei tosiaan löytynyt Suomesta eikä Ruotsista, vaikka yritettiin niitä etsiä. Ja lopultahan me jouduttiin tilanne Jeseliltä ja heilläkään ei ollut niitä hyllyssä, vaan meni tilaus ja tuotantoon, joten se olisi joka tapauksessa ollut game over meidän osalta ton kisan kisailut. Mutta ei tässä sen kummempaa. Me saatiin just tosta ilmoitusta, että tässä ensi kuun alussa, eli heti lokakuun ekana viikonloppuna järjestetään tuolla järven päässä niin jenkkiautonäyttely. Ja Blacklist Puikki-tiimeineen on pyydetty sinne esille, joten tulkaa moikkaamaan meitä ja katsomaan autoa livenä. Ei muuta kuin seuraavaa videoa. Moi moi!